huomenta. Kello olis nyt jotain 7 hujakoin. 7 hujakoilla ja sen verran mutka. Ja ollu niin koko yö tässä hakkaamassa, pidä ensi viikon tiistai vapaaksi. Ja vähän ohjelmaa silloin, kun mä ajattelin, että mä teen sen. Nyt esit putkeensa tuo tiistain tunti. Joo, nyt on päästy omaa koneeseen taas pitkästä aikaa. Hakkailee tällä. Me tarvittiin nyt sitten video, kun on sen verran nätti leimikko. No nyt on kyllä itse asiassa ollut edellinenkin työmaa. Työmaa oli kyllä hieno. Ja täällä on nätti kuusikko. Nättiä kuusikkoa, mitä päästään menemään. Mielellään kyllä ihan tekee vähän pitemmän päivän tämmösen vittu. Saatana. Sano, perkele VT:kin rullata. Jostain syystä se hänkee ton puun alle tuo rullan näissä vetoruuissa. Joo, nyt tuli se EU:lta se linjaus, että mikä tää metsäsektorin tulevaisuus niin tulee olemaan, mutta ei se nyt onneksi nyt ollu sit sellainen, mikä vähän nyt pelättiin, että EU rupee määräämään tästä lähi kaikki Suomen metsäpolitiikasta. Ei nyt sit onneksi ollu sillä lailla. Olisi saanut komia ritsa, vähän isompaa käyttöä. Perkele niitä sampiainen, jumalauta, äsken mulla on pelkät kroksit jalasia. Ei mulla sukkiikaan jalkaa, lainkaan jalasia. Tiedä millään helvetillä se tohon jalkapöytään oikein pääsi möngertämään. Viittas siihen, että saatana kun tuntuu kihelmöymä sen verran paljon. Ei nyt mitään allergiaa tai mitään muutakaan ole, mutta vittumainen fiilis. Täällä on isäntä halus, että otetaan, jos on joku mutka tai joku, niin otetaan siitä pieni pala pois, niin saadaan tukkia enemmän, mikä on kyllä tosi järkevää.
puinu, niin sit on vähän eri kasa, et se niit sit tulee haeskelemaan täät sit jossain vaiheessa varmaan, kun on risut ajettu tai jotain. Ampiainen todennäköisesti oli tuossa saatana ojakohdalla, minkä yli siitä sitten tuli. Kyllä ne on kyllä yksi perkele. No, ei käy kapeeksi raivousmiehiin. Kyllä ne varmaan kesäaikana aika hyvin. Ja istuttajia ja ylipäänsä nykentä tuo mettäs kesäisin kävelee ja pyörii. Vähän maa nousemaan, vähän on noin kannot. Juuristo vähän niinku noussu ylöspäin. Mut ei nyt oo mikään... Ei oo mikään paha vielä. Kyllä niitä on ollut kyllä yhdessä vaiheessa. Yhdessä vaiheessa kun hakkailtiin aukkoa, niin tuntui, että on niin jumalaton maa nousemaan välille. Joutui oikein niinku sorvaamaan sitä hakeli. Kantoo sillä lailla, että toi... Et et itte pääsi yli. Edellisellä työmaalla mettäomistajan kanssa höpöteltiin tästä hallituksen tai tästä vihreitten pelleilystä. Näistä kaikista. Rupesin siin paasaamaan ja haukkumaan näitä. Yllätys Hutisaloa ja sitten tää yliviikari Tahvo kun runoja vaan kertoilee. Runoja kertoille, että se oli sittenkin mokaa töissä jotain ja rupee Eino Leinoa vaan höpöttämään, niin tuo voisi siinä vähän olla johtajalla huuli pyöreen, pitäisikö jäähän lomalle. Sitten nyt kun on nää areena, tai Yle, eikö mitkä nää on, Suomi-areenat tällä hetkellä, ja täältä Hutisalolta, oliko se Harkimo vai ketä siltä halus vastauksen johonkin kysymykseen, niin mä en tiedä millain helvetillä se voi olla niin uskomattoman vaikeeta. Mä en tiedä, onko se, jos sä oot poliitikko, niin onko se sit vaan sitä poliittista liirunlaarumi paskaa, mitä sulla tuo... Et sä niinku vaan... Sä rupeet puhumaan niin sanotusti niin ihmeellisellä kielellä, ettei siin saatana ymmärrä ketään yhtään mistään yhtään mitään. Kyllä meinas niin silloin oli, tai toissapäivänä olisi tarvinnut sen video kyllä tehty, kyllä silloin oli kyllä todennäköisesti sitä ei olisi edes julkaistu sitä videoa. No.
Tässä on juu ihan hyvä näkö, hyvä kokosta. Siitä pieni laho. Oi, se on siinä vielä tuollainen. Herähän sit laho. En oo kauhean usein tällä lauantain hakkaamas ollu, että toi ihan oikeestaan nyt varmaan nyt senkin takia nyt tästä kevät ja kesä, ettei nyt oo mitään ressiäkään ollu. Eikä nyt periaatteessa oo nyt varmaan tulisko tän ajokone pitäis maanantai iltapäivällä tai illalla tai päivällä vissiin tulla. Kyllä tää nyt jo ajamista sillä jonne. Tostakin tossa tommonen kyhmy tuossa. Ja niin, nyt kun on ollut tämmöset kelit ensinnäkin, niin tota on se nyt siellä puitten välissä. Tämmöset ilmat ollu, niin muksut on oikeastaan aamusta iltaan asti ollu uimas, ja on se nyt ihan nätti itsekin. Just tämmöset ilmat on viikonloppuun, että toi jotain muuta tehty töissä. Mut en oo tosiaan ollu kyllä. En hetki. Seuraavaa videoa mä teen muuten se kilpailun, että siinä on palkinnot on niin sanotusti jo etitty, että siinä on jontikapaitaa ja reppuu, ja katsotaan jos mä saas sponsori siihen vielä. Katsotaan, jos siihen laitetaan vielä Jontika semmonen pianoismalli ajokone pääpalkinnoksi vaikka tai jotain. Ja kysymyksetkin on valmiin, mutta mä en niitä tähän videoon vielä. En tee vielä tähän. Se oli maanantain
yhdellä ajokoneella tossa, missä mäkin olin ajamassa. Yksi ainoa kivi varastolla. Varastolla ja tuo... Se syttyi palamaan. Varasto ei sit nyt ollut palannut kuin 4-5 neliöä, mutta kyllä siihen nyt palokunta oli. Palokunta nyt oli joka tapauksessa pelipaikalla tullut. Ja tosiaan ainoa kivi koko oikeastaan työmaali. Siitä se oli sitten lähtenyt, ettei se iso aluetta tai kivikkoa vaadi se, että se mettä alkaa roihahtamaan. Ja onko porukalla, ketä täällä mettässä pyörii, niin onko teillä jotain vesikannuja tai jotain mukana siellä koneella? Ei tarvii sit ainoat... Vittu se nojaa tuon. Se kaatu sit sinne. Sitten silloin edellisviikolla, kun syttyi se pieni olematon, minkä mä nyt sain itse sammumaan. Niin ainoa vesipullo, mikä oli mukana, sit sen käytät siihen. Niin tämmöset helteet. Olis tietynkin aina hyvä, että olis varapullo autossa, mutta silloin ei sattunut olemaan. Saisiko noit risuja tosta yhteen? No, koi ne hyvä siinä. Tulee kyllä jumalauta, tulee risuja näistä jölliköistä aika paljon. Nyt en ollut moneen vuoteen risua, jos voi kyynellä. Kyllä se on kyllä semmoista touhua, että tuolla. Voisin melkein tehdä kyllä ihan mitä vaan muuta. En sitä. Tossa on tossa tyvellä tommonen ärsyttävä puolen metrin pala, niin aika useasti ollut tässä, missä tätä isompaa puuta nyt ollut. Niin. No, siitä nyt on tietysti, kun saa luvalla ottaa ton palasen pois, niin hyvää tukkia siitä tietysti tulee. Pitäis lähteä työporukan kanssa. Tai ketä siis lähteekin, niin melomaa kajakeille. Jos vanhat merkit paikkas pitää, niin puolesta välistä reissuun, niin ei oo enää mitään muistikuvaa. Ne on aika hienoja reissuja. Jos sattuu viimeksi kun oltiin, niin tuli aivan taivaa täydeltä vettä niin paljon kuin vähänkin mahdollista. Sillä ei ollut mitään merkitystä,
vaikka se olisi pulahtanut ensimmäisen 5 metrin matkalla. Se jorpakko, vettä tuli kuin aisaa. Mutta ei se kyllä millään tavalla kyllä haitannut. Oli ihan siisti. Ei ole näitä puita kyllä ollut. Tuo kolme pöllyä on vielä lahoja, vieläkin. Ensimmäinen puu, mikä nyt on näin lahoista, sen takia. Oja on osain noin liki vai mikä siihen on mahtanut aikoina. Osu. Ei tää kauan tää koronavapaus kestänyt, eikö ne nyt meinaa jossain päin Suomeen jotain tiukennuksia laittaa? Tästä tuli niin kyllä aika tylsä oloinen video. Eikä se niin varmasti. On ainakin nättiä mettää, mitä pätkiä kattoo. Joo, olisiko tää... Tämä video tässä, kun ei oikein sen verta alkaa olemaan silmät sikkuralla, ettei nyt oikein lähde jutuaineesta. Oikein parempi, kun olisi tehnyt video ollenkaan. Se on kans laho. Se laho loppuu siihen. Joo. Ei mitään odotella. Kilpailu alkuu, kun mä sen saan tehty seuraavaan. Sellainen viikon lopuksi.